Totuus vai tehtävä? Tehtävä. Tehtävä on se, että tanssi intohimoisesti niin Michael Jackson, niin kuin Madonna kanssa tanssisit. Eli jos et yksin pysty niin kuin molempia esittämään, niin pyydät Tiiaa sun mukaan. Okei, haluan vaihtaa totuuteen. Koska mulla on hiusmurtuma jalkapöydässä, niin mun on pakko ottaa totuus. No, totuus on se, että kerro kaksi asiaa, vähintään kaksi asiaa itsestäsi, jonka takia naiset juoksee sun perässäsi. Koska mä oon niin limanen ja niin komea. Okei, no hetkonen. Ensinnäkin mä oon varmaan niin hyvä antaa kaikkia ravinto- ja ruokavinkkejä. Sen on pakko olla numero yksi, koska kaikki haluaa päästä hirveäseen kondikseen. Vähän niin kuin mä, vai ehkä. Ja toiseksi, musta tuntuu, että mulla on vaan niin huonoja juttuja, että se niin kuin vetää näitä naisia puoleensa.